ja grillikapteeni, morjesta. Se on muuten nyt sellainen homma, että grillataan porsaan bird intsejä, eli kärvähtäneitä lopputuloksia. Täällä on tosi vaikea löytää porsaan kylkeä mistään. Missään kaupassa ei ole sellaista kokonaista siivua. Nyt löytyy Kotkan lihamestareilta, niin Rismasta tollanen. No noi on jotain tommosia siivuja nahan kanssa oikein, niin leikataan noista paloja. Nehän on hirveästi reseptejä. Suomeksi löytyy tosi vähän sisältöä. Täällä olla topolla niitä harvoja tuupavideoita, mitä löytyy, niin kokeillaan oma versio tästä. Nehän siinä tommonen rub pintaan tosta. Vähän tommosta. Tietysti kaiken PPQn perusta on sokeri, sitä pitää olla paljon. Ja suolaa, pippuria, vähän valkosipulirouhetta, hiljaa, paprikaa vähän väriksi ja pikkunen tollain. Noista katsotaan, jos saa jonkun pienen semmoisen yrttisyyden sinne, niin ruvetaan tekemään näitä. Liha on semmoinen reilu 600 grammaa, mutta kun otetaan nahka pois ja punnittaisi uudelleen, niin se on varmaan vähän laskenut. Lähdetään sellaisella 600, niin laitetaan sen mukaisesti ne tavarat. Sokeria tietysti muutama hippunen. Sitten ihan ohkainen suola, ettei mene liiottelun puolelle. Näihin voi sitten lisätä tietysti myöhemmin, kun tehdään semmoinen pieni soossi siihen. Varmaan tuosta omasta jantuu liemestä, niin tehdään semmoinen pieni PPQ-saas. Mä luulen, että siihen tulee integroitua ehkä vähän bissejä, mutta katsotaan se. Nämä määrät ei ole oikeastaan mulla millään tavalla tiedossa. Kokeilemalla tulee jotain ja yleensä ei sitten yhtään mitään. Toi on hyvä toi paprika, se on mukava semmoinen pehmeä, mutta sopivan terhakka samalla. Ja tulee sellainen kiva punertava värisävy. Ja sitten taas noin muuten näissä, etenkin rosmariinissa on mun makuu kiva sellainen vivahde, mä tykkään. Tosin perunoille tää on kaikkein paras, mutta se toimii lihassa ja meirami on taas sellainen vähän turhanpäiväinen, mutta se ei maistu oikein miltään tälleen kuivana. Näillä mennään ja sitten aletaan muussaamaan. Tehdään sitten sellaista, kunhan nyt menee sekaisin, niin se tosta tarvii paljon pienen. Sitten koitetaan alkaa vähän tuota lihaa muotoilemaan. Siellähän on ihan hyvän kokoista settiä. Tuoksuu ihan hyvältä vielä, vaikka ei ole ihan hirveä tuoretta. Sitten otetaan toi nahan läimäre tuosta pois. Mutta ei tota rasvaa, koska sitä kuuluu olla. Tuollaisia pieniä paloja, niin se tuli tuossa on vähän rohkeampi. Täällä on aika monen luu sisällä, olisi voinut luutonta milloin katsoa, mutta kun ei vaan löydy mistään. Nää nyt tonne rasiaan ja sitten hierotaan toi rubi niihin. Tietysti tuota on aika paljon, että se kaikki ei mene näihin, mutta sille on kyllä käytettyä tuolla myöhemmässä vaiheessa. Joo, toi sitten kun nämä on kypsiä, niin noin luut irtoaa kyllä helposti. Se alkaisi olla siinä. Ei näistä nyt mitään kummusta ruokaa tule, että ihan tuommoista snäkipalatyyppistä, mutta varmasti ihan hyvää sellaista. Täytyy sitten laittaa tuonne munaa vähän jotain, toki jotain muutakin sitten lisäksi. Mutta näillä mennään. Ne menee nyt jääkaappiin tekeytyviä. Huomenna lauantaina jatketaan. Täällä on vähän syttypaloja. Laitetaanpa muna hulmuamaan ja katsotaan, miltä nämä palaneet päät nyt näyttää. Kyllähän tämä meni ihan viikkoon nyt noiden huonojen lihojen osalta. Siis varmaan ihan hyvän makusta ja kivaa välinäppästä, mutta siis noin pieniä paloja, noin onneton setti. Tarkistellaan nyt vähän sitten tuota aikaa kanssa. Nyt pitäisi olla oikeastaan sellaisia kuin Meisselin kokoisia ja kunnollista. Nyt Kouvolan kauppiaalle vinkki. Hommatkaa nyt kunnon kylkisiivu tai kylkipalaa, siis possun kylkeä, mistä voi leikata tämmöisiä. Otetaan se katoin. Ritilä tosta veksiä. Siellä on vähän eilisiä burgerilla mistä. Hiiliä. Täällä on oikeastaan aika hyvä alku jo, mutta laitetaan vähän roastmasteri lisää. Sitten pari sytytyspalaa sinne johonkin, niin saa semmoisen hyvän startin. Tuohon keskelle. Tuonne reunaan. Kyllä se siinä.
Kyllä se siitä lähtee. Vähän näitä. Noin. Ritillä saa nyt palaa puhtaaksi, mutta laitetaan kyllä tuo levy siihen väliin. Ja toi auki. Nyt aletaan laittaa noita skäikäleitä. Siinä on pari omenapuun vetikiä sinne palamaan. Siellä on aika kova hiillos, mutta eipä toi menoa haittaa. Siitä tuo lämpöjortikka tuohon ja siinä on alle tuo valumajutska ja sieltä sitten ritillä. Meneekö muna kiinni? Ja meneehän se. Sitten asetellaan nämä porsaan palat tuohon. Oi voi, on kyllä säälittävän näköistä suttua tää, mutta ei sille minkään voi. No, kuvasin ihan mihin sattuu, mutta eipä taida olla ensimmäinen kerta eikä varmaan viimeinenkään. Hyvä haju rupeaa tulee saman tien tosta omenasta, kun se tuolla käivänöityy. Se on siinä. Sitten tonne pientilkka vettä ja mä kaadan sen vielä tonne pohjalle. Se on nyt ikään kuin siinä ja palaa aika kovasti, mutta nyt laitetaan nämä luukut pienelle. Se alkaa kerää sit savua. Katsotaan tommosesta. Seuraillaan vähän lämpöä ja sitten tuota aikaa. Kello on tän ai vitsi. Tommosta. Se on 13.15. Katsotaan tossa kahden jälkeen vähän miltä siellä näyttää. Ja ne on niin pieniä paloja, ettei niitten nyt ihan järin kauaa tarvi olla, mutta et saahan ne tietysti ottaa sitä lämpöä, niin katsellaan vähän miten se etenee. Kyllä nää nyt yli 2 tuntia tässä otti savua ja aika semmoista kivan näköistä väriä. Me asettelen ne nyt tänne alumiinivuokaa. Tässä oli äsken kasleria vähän muhinoimassa kolassa, mutta ei se mitään, sinne jäi pientä makua, vaikka sen liemen kaadoinkin pääosin pois. Ja toi on nyt tossa. Siitä kansi päälle, me laitan pienen homppomehun tonne jantumaan. Sitten siitä lopusta voisi sen soossin tehdä, jos haluaa sitten, kun nämä on valmiit. Ja nyt ehkä 2 tuntia vielä sopivassa lämmössä. Joo, siellä ne lilluu nyt palaneet päät tai loput tai ensit, mitä nyt onkaan, niin tuolla. Me laitan nyt piruttaa ton lämpömittarin nyt johonkin tonne. Vähän katsotaan. Miten se lämpötila siellä käyttäytyy. Se on nyt aika hyvät hiillokset, kun äsken just rillasin kyrsää ja kasleria, niin kannattaa se jäähtyä vähän. Toi onkin hyvä. Siitä se nousee. Mitä se on? 38-41, mutta joo, se siellä on. Koitetaan saa johonkin sen satkun paikkeelle se. Niin saa jantua nyt kunnolla. 2 tuntia luiskahti, lämpötila on vähän laskenut ja katsomma. Oho, on kyllä näköistä. Ne uppoaa haarukka aika kivasti. No tähän jää kyllä vähän tiukemmalti. Oho, purskahtaa. Tää hajoaa ihan käppää. Pitäisikö maistaa he? Tää on tosta pieni maistipala. Otetaan tosta lautanen, koska mikään kiire ei oo mihinkään. Niin antaa se nyt jäähtyä siinä ja jos ei se ole vielä hyvä, niin nää saa loppujantua täällä. Tää ei nyt ihan mennyt silleen niin kuin mä olin odottanut, kun ne oli niin pieniä paloja, mutta ei se mitään. Onpa muuten saakeli hyvää. Voi vitsi. Ihan järjettömän hyvä. Ihan järjettömän hyvä. Hajoaa kuin pullet toitu pork. Ja maku on täydellinen. Mukava pieni se silikin toimii tässä. Ja tuo omppamehun makeus. Onnistuu. Nyt onnistuu hyvin. Oi saakeli. Ihan järjettömän hyvä. Ihan. Ei muuta kuin rohkeampaa testiä vähän isommilla palasilla, isommalla lihalla, mutta nyt toimii.
Mauste onnistui ihan järjettömän hyvin. Maku on mieletön. Lihan koostumus on törkeä. On ihan järkyttävän hyvä. Suosittelen kokeilemaan. Mutta ensi kerralla tehdään vähän järkevämmän kokoisesta lihasta ja vähän isompi annos. Näillä mennään. Kiva, kun katselit tämän grillivideon ja katsellaan. Moi.